onnittelut vielä voitosta ja Jokin. mites rengasvalinta taisi osua nappiin, miltä se nyt tuntuu? No joo, renkaat oli ihan kunnossa ja tietenkin täytyy olla tyytyväinen voitto. Että miinuspuoli on tietysti vähän se, että ei jaksa kuulla tuota romppaista. No mikä siinä romppasessa sitten? No kun se nuottaja mukaan lukee tuolta, no luen nyt sieltä nyt sitten niitä. No 600 suora, paina täys, loiva oikee, tulee jyrkkä vasen varo kivi. No niin, joo, ohilja. Tuommoista ei jaksa kukaan kuunnella. Eikös tuo kartanlukijan tehtävä kuitenkin ole aika vaativa tässä? No vaativa tai no en minä siitäkään tiedä, mutta ei mulla tuolla mettätiellä, kun mä oon harjoitellut, niin kukka ollut korvaa huutamassa ja siellä on painettu täysiä monta vuotta. No lue nyt sitten sieltä niitä. No, lue! No vasen heti, S oikee, suoraan. Ohilja! Mene ulos! Mene!